Suomessa äänimaailmojen suunnittelua erilaisiin tiloihin on tehty jo jonkin aikaa, mutta nyt tilojen äänisuunnittelu on nousemassa. Honka huomennessa, sillä halutaan luoda kokonaisvaltainen elämys ja tuoda luonto sisään. Asuntomessutalo Honka huomennessa äänimaailma toteutettiin yhteistyössä HiFi-studion ja Kenelekin kanssa. Äänimaailman talon suunnitteli Aki Päivärinne Granlundilta. Tämä tila alkoi puhuttelemaan, että miten tänne valo virtaa ja luonto virtaa tänne sisään periaatteessa tuolta horisontista. Metsien äänet voisi ikään kuin täyttää tämän tilan. Ja mä mietin sitä, että mitä me voitaisiin tuoda luontoa tähän sisään, tähän tilaan. Mun mielestä äänisuunnittelussa kannattaisi lähteä siltä pohjalta, että miten me lähdetään rakentamaan tätä tilaa niin, että me ei tehdä huvipuistoa tai me ei tehdä mitään semmoista, mikä tulee suoraan päin pläsiä meille, kun me tullaan tähän näin. Tämä äänisuunnittelu on meille varsinkin kotiympäristössä vielä todella uusi asia, niin kertoisitko sä meille vielä hieman tällaisen niin kuin äänisuunnittelun lähtökohdista? No mun mielestä äänisuunnittelun lähtökohdissa on hyvä ottaa huomioon se tila, tilan akustiikka, mittasuhteet ja se, että minkälaisia ääniä halutaan mihinkin tilanteeseen. Tai semmoinen, että miten sitä ääntä ohjataan siinä tilassa. Se on ihan yhtä tärkeää kuin se, että sitä ääntä tehdään. Mutta joskushan sä haluat saada sen pois päältä ja päälle takaisin. Äänisuunnittelun avulla voidaan tehdä taustataso, vaikka sanotaan nyt musiikille. Että halutaanko me, että tämä äänisuunnittelu toimii, vaikka kun mä kuuntelen Bruce Springsteenia tämän kanssa tai jatsia ja John Coltranea. Että siinä on hirveästi erilaisia aspekteja, mitä kannattaa pohtia. Eli äänisuunnittelu kannattaisi ottaa haltuun jo silloin, kun arkkitehtisuunnittelu ja sisustussuunnittelu mietitään. Just nimenomaan. Se on niin kuin tosi, silloin pääsee niin kuin tosi kiinnostavaan paikkaan lopputuloksissa.